Terve ja tervetuloa taas uuden suunnistusvideon pariin. Ihan alkuohjeet, miten voitte itse käydä tekemässä tämän saman treeni. Eli tämän videon kaupallinen yhteistyökumppani on omaps.io, joka on suunnistustreenien kauppapaikka, ja sieltä löytyy tämäkin treeni, jos zoomailee tuota karttaa tonne Kulosaareen, Helsinkiin. Kartan pystyy lataamaan PDF-nä omalle koneelle ja tulostamaan itse tai sitten tilaamaan kotikuljetettuna ja tulostettuna. Etusivulta löytyy myös esimerkiksi Helsingin ja Tampereen omatoimi-iltarasteja, ja sieltä kun menee tänne tämän treenin kartoittajan profiiliin ja klikkaa tuosta Helsinkiä, niin löytyy noita sprinttitreenejä kyllä sen verran, että on hetkeksi tekemistä ihan kelle vaan. Mutta joo, sitten itse suorituksen pariin. Eli tämä oli tämmönen Helsingin urheiluakatemia Urhean talven treeni. Ne oli tehnyt tämän joskus tammikuussa, ja tällainen ihan normaali sprinttirata, reilu 3 kilsaa, tosiaan Vuosaaressa. Ja itse juoksin tämän treenin 2 kertaa. Alkuun nyt tämä ensimmäinen suoritus ja sitten tämän jälkeen katsotaan vielä se toinenkin suoritus ja miten se erosi ensimmäisestä yrityksestä. Mutta ykkösrastille ei ollut ihan hirveästi vaikeuksia löytää hyvää reitinvalintaa. Aika äkkiä asui silmää toi, että täytyy mennä tuosta ensimmäisestä tieylityksestä ja sitten tuolta vasemmalta pääsee tonne rastille, niin ei ollut ihan liikaa vaihtoehtoja tässä. Tuossa ykköstä lähestyessä pystyikin myös hyvin suunnittelemaan kakkosväliä, kun tässä oli tämmönen pieni suora pätkä. Ei ollut lippuja tuolla paikalla, kun kävi ihan omatoimisesti tekemässä tämän, mutta toi oli ainakin selkeä rastipiste. No kakkoselle oli sitten vähän useampia vaihtoehtoja. Periaatteessa alku nytte kannatti varmaan mennä ihan tästä joka tapauksessa, mutta sitten on loppuväli olisi voinut mennä vähän eri portaista alas. Tosta olisi voinut mennä vasemmalle ja oikoa vähän tuota aukioa ja mennä vaikka vasta rastin portaista alas, mutta tai sitten näistä oikealla olevista portaista. No itse menin sitten kuitenkin tuosta rastin portaista. Ei varmaan hirveästi merkitystä, että minkä reitin valinnan tuossa ottaa. Kolmosellekin oli selvä homma, että piti ottaa tämä ensimmäinen suojatie tästä ja sitten oli vaihtoehdot mennä tuolta vasemmalta tai kiertää takakautta rastille. Lähdin tästä vasemmalta ja tämä taisi olla lyhyempi reitin valinta. Ihan hyvin lähtenyt alkukäyntiä tässä treenissä. Hyviä reitinvalintoja ja ihan suht sujuvaa tekemistä. Yritin sellaista vauhtikestävyysvauhtia mennä treeniin, että reippaasti, mutta ei kuitenkaan ihan silleen kovaa. No neloselle oli vaihtoehto mennä tuolta pihan läpi oikealta, mutta sitten kun katsoi, että rastille pitää tulla tuolta aika vasemmalta, niin ajattelin, että täältä tien kautta on varmaan lyhyempi, ja niinhän se olikin, kun katsoi sitten jälkikäteen noita mitattuja reittejä. Vitoselle mietin kyllä, että olisiko kannattanut lähteä tuolta takakautta tien kautta kiertää, mutta sitten kun katsoin, että on aika loivat ja nopeat portaat, niin ei mitään järkeä, että lähdetään tästä vaan suoraan. Et jos noi olisi ollut paljon jyrkemmät, niin sitten olisi voinut ehkä harkita tienkin kautta, mutta nyt siinä ei ollut mitään järkeä mun mielestä. No sitten tässäkin olisi periaatteessa ollut jopa 3 vaihtoehtoa. Itse otin tämän alimmaisen vaihtoehdon ja sitten katsoin, että tuossa onkin portti kiinni ja siellä on päiväkodissa leikit kesken, niin enpä lähde sinne kiipeilemään, että sovitaan, että rasti on nyt tossa ja toi portti on nyt loppureeni ja suljettu. Oli ihan tommonen arki-aamupäivä, kun kävin ton treenin tekeen, niin
siinä on aina pieni riski, että siellä on joku päiväkoti just välitunnilla. No 7 ei sitten sen takia ollutkaan mitään reitinvalintavaihtoehtoa, että jos olisi tuolla rastilla oikeasti käynyt, niin olisi voinut mennä tuolta päiväkodin pihan läpikin, mutta nyt oli ainut vaihtoehto tätä kautta. Ja on muuten aika siisti tää Suomen kesä, kun tuntuu, että joka treenissä on kamerassa tommonen vesipisara. Ei voi mitään. Tää oli kyllä mun mielestä tosi hyvä väli, että mä mietin aika paljon tollasia suurempiakin reitinvalintoja, mutta sitten oikeastaan ihan vasta melko lopussa tajusin, että täältähän voi kiertää tämän koko mäen tuolta vasemmalta ja ei sitä matkaakaan ihan hirveästi lisää tuu. Tai no tulee sitä nyt jonkin verran, mutta arvioin, että voisi olla silti aika hyvä valinta. Sen näkee sitten toisen vedon kohdalla, että oliko, kun kokeilin vähän eri reitinvalintoja siinä. Tässä oli nyt ainakin hyvin aikaa suunnitella 9 reitinvalintaa ja voin jo paljastaa, että siihen onnistuin kyllä nappaamaan parhaan reitinvalinnan. En tiedä, olisinko sitä hoksannut, jos olisin mennyt tuolta suoraan tämän väliin. Mutta joo, tässä oli oikeastaan vaihtoehtona lähteä tonne oikealle ylös ja kertaa sitten toi rastitalo takakautta tuolta, mennä tuolta Metsämäen yli. Mutta ajattelin, että täältä vasemmalta on ainakin suunnilleen yhtä lyhyt ja säästää tosi paljon nousua ja ei tarvii mihinkään metsääkään mennä, niin olin aika varma, että tämä on kyllä selvästi paras valinta. Sitten olikin kartan kääntö. Tässä oli hyvä paikka sitten kääntää kartta ja alkaa suunnittelemaan 10 väliä, kun ties, että missä seuraava rasti on. Ja kyllä se näkyy sillä seuraavallakin kartalla, niin se kääntö kannattaa kyllä tehdä siinä vaiheessa, kun on reitti sitä kääntöä edeltävälle rastille selvä. No tähän mä en oikeastaan edes huomannut muita vaihtoehtoja kuin tämä, mihin mä nyt lähdin. Mä ajattelin, että pakko se on mennä tuolta yläkautta. Mutta jälkikäteen huomasin sieltä, kun katoi vähän noita reitinvalintoja, niin huomasin, että olisi voinut mennä tuolta vasemmaltakin ja kiertää takakautta rastille. Olisi se varmaan vähän hitaampi ollut, kun olisi joutunut tuollaisia polkuja ja portaita menemään, mutta olisi se nyt sinänsä vaihtoehto kuitenkin ollut. No rastille vaan tästä sitten ei tässä enää mitään sen kummempaa ja 11kin ehti tässä hyvin katsomaan, että ei ole mitään erikoista, että tonne portaisiin lähettävää ja sieltä sitten tuttuja reittejä tonne suojatielle, joka oltiin ylitetty jo 2. rastin jälkeen. Tämä oli vähän paha paikka. Mulla oli vähän huono kenkävalinta tonne treeniin, kun ei ollut edes reissussa mukana sellaisia pitäviä vaihtoehtoja ja tuli tämmönen vesisade. Siinä meinasi ihan auto alle. En kuitenkaan pitänyt oikeuksistani kiinni ja juossut päin auton kylkeen, että väistin sitten ihan kiltisti. Mä mietin tässä, että lähdenkö menee noiden jyrkänteiden yli tuohon rastille vai en. Ja mä olin itse asiassa jo vähän miettinyt tuossa 12kin reitin valintaa ja sit mä hoksasin tässä just ennen rasti, että ai niin, että eihän tuolta mun reitiltä pääse. Mä olin ajatellut, että mä menen tuolta päiväkodin pihan läpi ja sitten mä muistin, että ai niin, että joo, ei pääse ja sitten piti äkkiä vaan katsoa joku toinen vaihtoehto ja sitten katsoin, että joo, täältähän pääsee hyvin tonne metsäpolulle ja en ollut niinku yhtään ehtinyt katsoa, että jaa, että tuossa on tommonen aita, eipä mennäkään sieltä. Toi oli kyllä vähän ärsyttävä virhe käydä tuolla
tuolla pihan perällä kääntymässä. Aika iso virhe varmaan joku, no ainakin yli puoli minuuttia. Ei nyt ihan minuuttia, kun tuossa toi häntä tommonen minuutin mittainen, mutta joo, lähdin sitten kuitenkin tonne polulle, mitä olin miettinytkin. En tiedä, oliko jopa tämän välin huonoin reitinvalinta toi polku sit lopulta. Mutta menin sinne ja tässä kohtaa aloin jo vähän katumaan sitä, että ei tää nyt ollut mikään ehkä kovin hyvä valinta. Että jos tonne oikealle lähti, niin en tiedä. No jos olisi jatkanut tonne alas, niin sitten olisi kyllä tullut vähän liikaa nousua ja olisi ehkä vähän pidempikin ollut, mutta olisi vaan pitänyt tajuta ehkä lähteä tonne vasemmalle kiertää päiväkotia. Mutta eipä siinä. Valinnat on tehty ja niistä on kärsitty ja sitten vaan kohti 12. Tää oli vähän tämmönen turhan intensiivinen pätkä, että olisi pystynyt 13-14 väliä suunnittelemaan. Tai olisi varmaan pystynyt, mutta en vaan tajunnut, että kuinka pitkä ja haastava reitinvalintaväli se oikeasti on. Tästä, kun lähdin 12, niin olisi ehdottomasti pitänyt vain juosta tätä tietä pitkin tonne alas asti ja lukea sillä aikaa, että 13-14 väliä, mutta sitten mä lähdin tästä oikomaan ja eihän mä tässä pystyn lukemaan sitten karttaa ollenkaan, kun täytyy yrittää pitää itsensä pystyssä ja sitten piti katsoa, että missä se rasti on ja lopputulemana se, että ei ollut reitinvalinta yhtään valmiina ennen kuin tulin tähän 13. Jäin sitten siihen seisomaan hetkeksi ja katsoin, että lähdenpä tuolta oikealta mää yli menemään. Mä en edes oikeastaan sillai kunnolla edes harkinnut vasenta kiertoa tässä vaiheessa. Kyllä mä ehkä jotenkin jollain tasolla huomasin, että sieltä voisi mennä, mutta ajattelin vaan, että nyt otetaan vain ensimmäinen valinta, joka silmään osuu, etten jää seisomaan sen pidemmäksi aikaa. Kävin sitten toisella vedolla testaamassa ton vasemman kierron, niin sitten selviää, että kumpi oli parempi. Tässä mä ajattelin, että ei varmaan kannata tonne metän reunaan lähteä, että pakko kiertää nämä talot vasemmalta. Tonne oikeanpuolimmaiselle tieylityspaikalle olin tosiaan tähtäämässä. Tässä ei oikeastaan sitten ollut enää mitään ihmeellistä koko radalla jäljellä, että pelkkää puhasta toteutusta vaan ja ettei ollut sillä enää mitään suunniteltavaa jäljellä. Tää olikin jo tuttu paikka, kun olin tästä mennyt kympille mennessä. Saman nurmikon poikki juoksin silloinkin, vähän vaan eri kulmassa. Koitin tässä mahdollisimman hyvin painaa mieleen ton rastivälin lopun, että pystyisi menemään sen mahdollisimman sujuvasti, kun siellä on vähän kaikkea settiä tuolla kartalla. Tuosta autojen välistä portaisiin ja portaiden jälkeen sitten tonne leikkipaikalle. Tosta kun juoksin noiden kukkien vierestä, niin vähän mietin, että olikohan tuossa joku kielletty kohta, mitä en ollut huomannut, mutta sitten eipä siinä mitään ollut. Oli vaan kukat laitettu siihen. Saahan niitä kukkia laittaa mihin vaan. Siitä sitten toisiksi viimeinen rasti aidan päädystä ja suojatieltä yli ja viimeiselle rastille ja maaliin. Sitten vaan seuraavaksi parin minuutin palautus, joka skipataan nyt tällä videolla ja samalle radalle uudestaan.
Katsotaan mitä uusia reitinvalintoja keksin. Siitä uuteen vetoon koiti mennä mahdollisimman samaa vauhtia. Tää kakkosvedon pallukka on nyt toi sininen ja punaisella näkyy tuolla kartalla ykkösveto ja ykkösvedon videokin pyörii tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin heti kyllä huomaa, että sininen pallero lähti aika hyvin karkuun tässä alussa, kun oli jo valmiiksi tiedossa, että mihin lähdetään. Et vaikka ekalla vedolla tuntui, että ihan hyvin sai hommasta kiinni, niin kyllä se silti oli nopeampi toi lähtö toisella kerralla. Mutta näköjään ensimmäisellä vedolla jaksanut ehkä vähän paremmin juosta tuohon mäkeen, kun juoksin siinä sitten itteni kiinni. Mutta tässä nyt ei ollut sellaisia relevantteja reitinvalintavaihtoehtoja, niin otin tää ihan sama reiti. Muuten mä yritin tässä toisella kerralla ottaa mahdollisimman paljon eri reitinvalintoja. Sellaisia, joista ajattelin, että voi olla edes suht tasaisia. Että ei ollut sinänsä mikään reserviaikatesti, että lähtisi koittaa maksimaalista suoritusta. Et nyt oli enemmän sellaista reitinvalintojen vertailua. Ja tietysti hyvää lajinomaista fysiikkaharjoitusta. No nyt mä sitten lähdin testaa tätä, että oikasin tästä tämän ostari aukion läpi. Ja sitten otin vielä tästä eri portaatkin alas. En tiedä, oliko reitinvalinnasta kiinni vai siitä vaan, että oli jo aiemmin käynyt tuolla, mutta kai mä siinä jonkun sekunnin voitin. En näistä tiedä, aika tasaiset noita taisi olla. Sitten kolmoselle lähdin kokeilemaan takakiertoa. Mulla oli sellainen fiilis koko ajan, että ehkä se on vähän kuitenkin pidempi, mutta lähdin sitten kuitenkin testaamaan. No niinhän siinä kävi, että ensimmäinen veto otti tässä ehkä vähän vielä kiinni. Nyt ollaan aika tasoissa ja toinen veto sitten ottaa tässä ehkä pienen kaulan, kun osasi mennä paremmin noitten aitojen läpi. Et mä olin siinä ekalla vedolla huomannut, että kun menee tuolta vähän eri reittiä, niin pääsee tekemään yhden käännöksen vähemmän ja se on varmasti pikkasen nopeampi. Mutta sitten nelonen ja vitonen muuten ihan samoja reittejä kuin ensimmäiselläkin vedolla ja melko samaa vauhtia näyttää noi pallot liikkuvan, niin siinä mielessä varmaan aika vertailukelpoisia nämä välit. Nyt mä kuitenkin ajattelin kokeilla toisella vedolla, että kierrän täältä oikein kautta tuohon kutoselle. Vaikea tästä nyt on sanoa, että kumpi oli parempi. Oli nämä varmaan melko tasaiset. Sitten vaan seiskalle sama homma kuin edellisellä kerrallakin. Pääsin vaan lähteä tuosta rastilta vähän aikaisemmin, kun tiesin jo heti, että siellä rastilla ei pysty käymään. Kasivälille olikin sitten miettimistä tässä, että piti ihan miettiä, että mitä kautta lähden kokeilemaan mäen ylitystä. Ensimmäinen vaihtoehto, joka oli päässä, oli toi, että lähtisin noita oikealla näkyviä portaita ylös ja sieltä kautta, mutta sitten tässä ihan viime hetkellä päätin, että menen sittenkin tuolta kymppirasti viereisiä portaita ja kierrän ton mäen korkeimman kohan sillä tavalla. Rastilta lähtiessä punainen pallo oli jonkin verran perässä, niin katsotaan nyt
mitä tapahtuu, kun lähin toisella vedolla menee tältä yläkautta. Tässä tuli pieni tämmönen hairahdus, että kävi vähän tuolla liian vasemmalle, mutta ihan sujuvasti sitä kuitenkin korjasin ja tässäkin oli ihan hyvät ennakot tuohon rastivälin loppuun ja kiersin tuosta noin portaat hiekkalaatikon kautta ja rastille menevä polkukin löytyi tuolta hyvin. Ihan hyvissä tuli tältä suoraakin kyllä, että sininen pallo piti etumatkansa. Mutta ysille lähdin sitten kokeilemaan tätä mäen päältä reitin valintaa. Et nyt kyllä on semmonen fiilis, että punainen pallo tulee saavuttamaan aika hyvin. Tää polku nyt oli sinänsä ihan ok, että tässä pystyi pitää ihan hyvää vauhtia. Vähän vaan joutui noita puiden oksia väistelemään ja kumartelemaan, mutta muuten ihan jees. Tossa meinasi juosta autoa päin. Ja sitten tästäkin joutui vielä vähän kiertää tätä ekstraa, kun oli toi työmaa-aita tossa optimireitillä. Punainen pallo lähestyy jo uhkaavasti rastia ja sieltähän se pääsi ohi sitten. Eli ensimmäisellä vedolla oli ainakin tähän asti pikkasen parempi. Kympille en tosiaan tajunnut mitään reitinvalintavaihtoehtoja, niin lähdin sitten tällä toisellakin vedolla menee samaa reittiä. Ois voinut kyllä ihan mielenkiinnosta käydä kokeilemaan tota vasemmalta ja takakautta valintaa, mutta eihän mä sitä tajunnut, niin ei sit tullut kokeiltua. Tässä mä koitin toisella kerralla vähän oikaista näitä mutkia ja autoja vähän paremmin. En tiedä, miten siinä onnistuin, mutta kiinnitin ainakin siihen enemmän huomioon, kun tiesin reitin muuten jo valmiiksi. Ja 11 oli vähän sama homma, että ei oikein ollut reitin valintaa. Ihan mielenkiintoinen kyllä tämmönen konsepti, että juoksee saman radan 2 kertaa. Kannattaa joskus kokeilla sellainen, että juoksee ihan täysiä vaikka jonkun sprintin tai sitten vaikka jonkun lyhyen keskimatkan, jonkun 20 minuutin metsäradan ja sitten pitää hyvään palautukseen ja lähtee juoksemaan uudestaan täysiä sitä rataa ja koittaa korjata kaikki virheet ja mennä mahdollisimman sujuvasti toisella kerralla, niin sillä pystyy vähän katselemaan, että paljonko pystyisi suunnistustaitoa parantamalla mahdollisesti parantamaan myös kisasuorituksia. Tässä nyt oli vähän erilainen idea, että tarkoitus oli vaan katsella noita reitinvalintavaihtoehtoja, mutta kyllä tämmöstäkin kannattaa joskus kaikkien kokeilla. Laittaa vaan riiraniin sitten eri suorituksina noi pallerot, niin pystyy vertailemaan. Tosta rastilta nyt tajusin toisella kerralla lähteä vähän järkevämmin. Lähdin tänne vasemmanpuoleiselle reitille. Ajattelin, että tää nyt on varmaan paras, jos ei tuolta päiväkodin pihalta mene. Se päiväkodin piha läpimenevä reitti olisi tosiaan ollut lyhin. Ei tää varmaan paljon pidempi ollut tältä vasemmalta, mutta jonkin verran kuitenkin. Tässä nyt näkyy aika selvästi se, että paljonko tulee takkiin tolla, että käy tollasella ylimääräisellä sisäpihalla, josta ei pääse pihalle. Mä tossa rastilla 12 nollaan ton tilanteen, niin pääsee sitten vertailemaan noita paria viimeistäkin väliä puhtaalta pöydältä, kun tässä nyt on aika selkeä tää tilanne. Että mulla toi toinen veto oli jonkun minuutin nopeampi.
No, tässä oli vähän tämmönen, siis ihan tommonen periaatteessa kiltin näköinen koira, mutta niin monta kertaa käynyt sillä lailla, että jatkaa juoksua, niin se koira vaan lähtee mukaan ja sitten on vaan pakko juosta se omistajan luokse, että se saa sen koiransa takaisin, niin ajattelin, että otetaan nyt, että se ottaa sen kiinni. No tässä mä nyt toisella kerralla menin tänne ihan tielle asti. Ja se oli ensinnäkin ihan yhtä nopea vai jopa vähän nopeampi reitti. Ja sitten siinä olisi pystynyt lukemaan karttaa, toisin kuin tuolla mun ekavedon reitillä. Ja nyt mä lähdin kokeilemaan tätä vasenta kiertoa. Tuolla ensimmäisellä vedolla nyt tuli toi muutama sekunti seistyä rastilla, niin otetaan se huomioon siinä kohtaa, kun tullaan tonne tokavikalle. Mutta tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen. En mä itekään tätä vielä kattonut, että miten tässä käy. Lähdin tästä vähän oikaisee kulmaa niityn poikki. Veikkaan, että oli ihan hyvä ratkaisu. Katoin, että tämä aita loppuu hetken päästä, niin en mene vielä yli, vaan menin tonne aidan päätyy nurmikkoa pitkin ja sitten oli oikeastaan rastivälin loppu vaan ihan juoksuhommia. Koitin kuitenkin pitää tehon samana kuin reenissä tähänkin asti, eli siellä selkeästi vauhtikestävyysalueen puolella. Tässä se oli vähän haastava, oli niin pitkä ylämäki, mutta sitten täällä mäen päällä kyllä pystyi hyvin tasoittelemaan vähän happoja. Tämä alkoi olemaan jo aika tuttu paikka, kun oli muutama kerran tästä juossut ja tuolla samalla suojatielläkin nyt. No, en edes tiedä monettako kertaa. Varmaan 5. Mutta nyt vaan eri suuntaan. Punainen pallo on jo tuolla ihan mukavasti mäen päällä. Näyttäisi kyllä siltä, että sininen on ehkä pikkasen lähempänä rastia. Ja ehkä toi rastille tulokin on täältä päin vähän selkeämpi. Mutta kyllä jännitys tiivistyy ihan viime metreille asti. Nyt alkaa kyllä kääntymään ehkä tämän sinisen pallon voitoksi tämä jännitysnäytelmä. Eiköhän tuossa muutama sekunti tullut lisää eroa kiertämällä. Et en tiedä, miten mä ekalle vedolle sitä sillä harkinnutkaan. Mutta joo, kiitos tosiaan, kun katsoitte videon ja iso kiitos omaps.iolle tämän videon sponsoroinnista. Käykää kattelemassa, mitä treenejä sieltä löytyisi läheltä kotia tai kesämökkiä tai ihan mitä vaan. Moro!